otin pörssisähkön ja sillä saa käytännössä nyt kaikki huiput leikattua pois, hintahuiput. Käytännössä vuoden olen tätä pitänyt ja siitä mä nyt laskin, niin jos ei ihan väärin muista, niin se oli jossain 6,5 euron nurkalla se säästö. Yli puolet siitä säästöstä tulee pörssisähköohjauksesta ja loput tulee aurinkopaneelista. Tuo sähkönkulutus, mitä se näyttelee, niin johonkin reilu 19 000 kilowattia olisi menossa. Näkyy siis energiasäästötoimenpiteet siinä mielessä, että seurataan pörssisähkön hintaa. Jos tulee kova hinta, ei me pestä pyykkiä silloin. Mutta itse olen kuitenkin elänyt sille, että en minä liikaa niitä koita katsoa. Ei se ala se eläminen ole sitä pörssisähköä ympärille. Tuntui yllättävältä, että semmoinen soitto tuli, että on tässä kilpailussa pärjännyt. Et jotenkin ajattelin, että no kaikkihan näitä tekee. Sitten tämä hyvitys sähkölaskuun, niin sehän on oikein tervetullut. Et sillähän sitä pystyy sitten tuonne kauppaan suuntaamaan sitä euroa, mikä sieltä säästyy.